Otavian podcast-sarja Järkipuinti oppimisen asialla käsittelee opetuskentän ajankohtaisia teemoja eri näkökulmista. Järkipuinti on osa Euroopan sosiaalirahaston rahoittamaa OKO osallisuus, kokemuksellisuus ja osaaminen näkyväksi -hanketta. Mä oon Evelina Pöysti, verkko-ohjaajana toiminut nettilukiossa 2007 vuodesta alkaen. Ja tällä kertaa me keskustelemme täällä Tarun, Miian ja Akin kanssa aiheesta. Tervetuloa mukaan. Tänä keväänä koko Suomi siirtyi etäopetukseen ja etätyöhön. Nettilukio ja verkko-opiskelu meillä otti ensiaskeleita jo 1990-luvun lopulla. Tänä päivänä etäopiskelu ei tietenkään ole sinänsä mikään kummallisuus, ja varmaan tämän kevään, koronakevään jälkeen ottaa entistä reippaammin askeleita monimuotoisempaan opiskelun maailmaan. Tässä jaksossa keskustelemme ja valotamme hieman sitä, että mitä nettilukiossa on tehty, miten tähän on tultu, mitä näihin reiluun 20 vuoteen on mahtunut, millaiset taustaajatukset ja arvot on ohjannut toimintaa, ja miten ne näkyy tämän päivän toiminnassa, ja mitä ehkä näkyy tulevaisuudessa. Jos olisitte vielä Taru, Miia ja Aki kertonut kaikki lyhyesti, että ketä olette ja millä taustalla olette keskustelemassa nettilukiosta. Hei vaan, mun nimi on Taru Kekkonen ja mulla on semmoinen tausta ja pitkä historia nettilukiossa. Mä oon tullut nettilukion töihin tai Otavan opistoon töihin 1997 ja sitten ehdin siellä 20 vuotta olla rakentamassa ja kehittämässä ja toteuttamassa verkko-oppimista erityisesti nettilukiossa ja sitten myöhemmin myös sitten nettiperuskoulun tekemisissä mukana. Nettilukio, kun mä oon saanut sieltä ihan alkumetreiltä asti olla siinä mukana, niin on mulle edelleenkin hyvin semmoinen rakas aikuinen lapsi ja huomaan, että nykyisessä työssä niin sit myös sen, että kyllä se oma työidentiteetti on rakentunut tosi vahvasti sieltä nettilukion kautta ja nettilukion arvojen kautta ja varassa. Moikka vaan. Mä oon Sivenin Miia ja mä oon ollut mukana nettilukion toiminnassa jo vuodesta 2000. Mä oon tullut aikanaan Otavan opistoon englannin ja saksan opettajaksi, mutta aika nopeasti mä siirryn sitten lähiopetuksesta sinne verkon puolelle. Ja mä oon siis opettanut verkossa, tuottanut verkkokursseja, ollut ohjaajana myöskin. Ja nykyisin työssäni linjan vetäjänä, niin mun työ keskittyy ehkä siihen, että mä oon kehittämässä niitä toimintoja, sitä pedagogiikkaa ja toimintatapoja meidän nettilukion ja meidän muihinkin verkkokoulutuksiin. Tervehdys munkin puolesta. Mä oon Aki Luostarinen ja mä oon aloittanut silloisessa Otavan opistossa, jossa myös toimi nettilukio, niin 10 vuotta sitten. Ja itse asiassa muistelin tässä Taru ja Mia esittelyä kuunnellessa sitä, että hain sivutoimisen psykan tuntiopettajan paikkaa. On siis psykologian opettaja koulutukseltani ja Taru ja meidän silloinen yhteiskunnallisten aineiden opettaja Petri haastatteli MOS-Kypessä. Ja sillä pohjalla aloitin psykologian sivutoimisena tuntiopettajana ja nykyään vähän samanlainen kehityskulku ehkä kuin Mialla, eli nykyisin työ keskittyy enemmän ehkä siihen pedagogiseen kehittämiseen, hanketyön ohjaamiseen, oppimisympäristöjen kehittämiseen, ei pelkästään siis meidän oman oppimisympäristön muikun kehittämiseen, vaan ylipäätään myös sen kaiken niin kuin kokonaisvaltaisesti ajateltuna oppimisympäristöjen kehittämisiin. Ja ehkä jotenkin, jos tuossa Taru sanoi, että huomaa identifioituvansa edelleen sinne, niin kuin, että pitää nettilukio tai ikään kuin omana aikuisena lapsena, niin nettilukio on itselle ollut iso osa, huomattavasti suurin osa omaa opettajauraa ja opetusuraa ja semmoiset tietynlaiset kantavat periaatteet, mitä sieltä niin kuin 10 vuoden takaa tähän päivään, minkä puitteissa on saanut toimia ja työskennellä, niin ne on ehkä sellaisia, mitkä ehkä sitten omaakin niin kuin sekä opettaja-identiteettiä että sitten ylipäätään tämmöistä niin kuin kehittäjätyötä ohjaa jatkossakin omalla työuralla. Joo, tässä on hauskaa se, että kun Taru mainitsi tosiaan tuonne, että on rakas lapsi ja me tuossa aikaisemmin jo puhuttiinkin siitä, että tavallaan Taru on ollut kaikkien meidän takana tai siis ollut
osana sitä prosessia, kun me olemme tänne tulleet. Ja varmaan allekirjoitetaan, niin kuin Aki sanoi, niin kaikki se, että tämä on semmoinen merkittävä osa meidän jokaisen työhistoriaa. Tuossa me vähän puhuttiin noista arvoistakin, mitkä on ehkä ohjannut tätä. Jos me palataan sinne tai ajassa taaksepäin sinne vuoteen 97, olihan se 97, kun ruvettiin nettilukiota rakentamaan. Ja verkko on ollut silloin aika erilaisessa asemassa ylipäänsä. Ja maailmakin on tietysti ollut hyvin erilainen. Ja saati sitten, että opiskelua ja oppimista ja opettamista tai ohjaamista tehtäisiin verkossa, niin se on ehkä ollut aika hullukin ajatus. Tai ainakin voisin ajatella itse, että siinä on aika rohkeille aluevaltauksille lähdetty. Niin muistatko sä, Taru, että miksi silloin aikoinaan, kun sä, mä kysyn nyt eka sulta, koska sä olit silloin niin kuin mukana, niin miksi me oikeastaan lähdettiin rakentaa sitä lukiota verkkoa? Millaisia asenteita, arvoja siellä taustalla on ollut? No siihen maailma-aika oli, mä oon siis tullut syksyllä 97 Otavan opistoon töihin ja edellisenä vuonna, eli 96, oli käynnistynyt tämmöinen iso ESR-rahoitteinen projekti kuin Internetix, ja siinä lähdettiin tuottaa siinä Internetixissä niin oppimateriaalia verkkoon. Se lähti niin kuin oppimateriaaleista, mutta aika pian siinä sen hankkeen aikana käsittääkseni sitten huomattiin, että itse asiassa erityisesti just niille lukiokursseille ja lukio-oppimateriaalille olisikin kysyntää, ja sitten lähti sitä materiaalituotannosta, mutta sitten tosi nopeasti se ajatus meni siihen, että entäs jos olisikin niin kuin koko se lukio siellä verkossa, ei pelkästään materiaalit, vaan myös ohjaus ja opetus ja kaikki. Ja onhan se siihen aikaan ollut niin kuin tosi huima ajatus, että olisi lukio puhtaasti verkon varassa, koska ei silloin 97 nyt joka, tai 96 joka huushollissa varmasti nettiä ollut. Et toki internet oli olemassa, mutta ei se ollut niin kuin ihmisten kodeissa saatikka, että se olisi ollut ihmisten taskuissa. Ja ei varmaan niin kuin hirveän moni edes uskonut, että olisi mahdollista rakentaa lukio sinne, eikä nettiä pidetty semmoisena niin kuin ensisijaisesti nyt ainakaan minkään oppimisen ja opettamisen paikkana. Että kyllä siinä on ollut niin kuin vahva näkemys ja visio sellaisella johdolla, että se verkko on kuitenkin niin kuin se suunta, mihin kannattaa mennä ja mihin tämä maailma on menossa muutenkin. Ja siinähän lähdettiin semmoisesta ajatuksesta, että ensisijaisesti palveltaisiin tämmöisiä haja-asutusalueilla, tavallaan niin kuin reuna-alueilla asuvia ihmisiä Itä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa, missä etäisyydet on pitkät ja se ajatus, että palveltaisiin niitä ihmisiä, tuota se oppiminen sinne kylille ja maaseudulle, ettei ihmisten tarvitsisi opiskelun takia muuttaa kasvukeskuksiin. Eli tavallaan vähän tämmöistä niin kuin maalta kaupunkiin muuttovirtaa vastaan myös oli siinä se ajatus. Ja sitten lähdettiin rakentamaan sitä lukiota niin kuin ensisijaisesti palvelemaan näitä ihmisiä. Mutta siinä oli alussa asti mun mielestä tosi hienoa se ajatus, että ei lähdetty viemään niitä perinteisen lähilukion rakenteita semmoisenaan verkkoon, vaan mietittiin ihan kokonaan uusiksi, että mitä se oppiminen verkossa voisi olla. Ja aika vahvasti siellä oli ajatuksia, semmoisia kantavia ajatuksia, että ainakin tosi pian ne muotoutui semmoisiksi ja näyttäytyi semmoisena, että sitä hommaa lähdettiin rakentamaan niin kuin luottamuksia avoimuuden varaan. Mä en ole ihan varma, käytettiinkö näitä sanoja silloin, mutta niin selvästi se ajatus on siellä ollut. Ja ainakin itse olen sitä vahvasti sanottanut pitkälti niin kuin näiden kahden johtoajatuksen varaa ja sitä omatkin toimintaa, niin silloin nettilukiovetäjänä niin kuin siihen peilannut. Että lähdettiin miettimään, että minkäs näköinen, kun perinteisesti ihan koulu aika paljon on rakentunut edelleenkin, osittain rakentuu tämmöisen niin kuin kontrollivaraa, niin sitten se ajatus käänteekin niin päin, että minkähän näköinen koulu saataisiin aikaan, jos lähdettäisikin siitä luottamuksesta eikä kontrollista. Ja,
ja toimittaisiin avoimesti, monessa suhteessa avoimesti sille, että no ensinnäkin, että se koulu olisi aina auki ja oppimateriaalit olisi auki kaikille muillekin kuin sen koulun oppilaille. Ja sitten se avoimuus myös siellä niin kuin työn tekemisen tavassa henkilöstön kesken, että et jaetaan kaikki niin kuin, ensimmäiset ajatuksen idutkin ja raakileet ja lähdetään niin kuin yhdessä työstä ja jalostaa niitä eteenpäin. Niin sitten siitä muotoutui hyvin pitkälti semmoinen nettilukio, niin kuin se on edelleenkin, että ne kantavat ajatukset siellä edelleenkin ohjaa sitä toimintaa, vaikka nyt en muutaman vuotta itse ollutkaan enää, mutta olen ymmärtänyt, että ne on vahvasti siellä ohjaamassa toimintaa ja tekemistä edelleenkin. Ja se idea, että palvellaan niitä, jotka ei tule muuten niin kuin perinteisessä koulujärjestelmässä palveltua, niin sekin siellä käsittääkseni niin kuin edelleen on. Että vaikka siitä ajatuksesta lähdetään, että palvellaan tavallaan näitä reuna-alueilla ja marginaaleissa olevia ihmisiä, niin sitten kun siitä tehtiin niin joustava järjestelmä, jotta se palvelisi näitä, niin aika pian huomattiin, että tämä systeemihän palvelee monia muitakin kohderyhmiä, eikä vaan niitä, mitä aluksi ajateltiin näitä syrjäseudulla ja haja-asutusalueella asuvia ihmisiä. Joo, tuosta mä voisinkin napata kiinni kun sanoit siitä, että se kohderyhmä aika nopeasti sitten lähti laajenemaan. Se varmaan, kun siis nettilukion juuret on kansanopistossa, Otavan opiston kansanopistossa, ja sinne varmaan oli on hakeutunutkin sellaisia ihmisiä kehittämään ja tekemään sitä työtä, joilla on aika vahva visio myös siitä, että meillä on jo toimiva formaali kouluverkko sitä perustarjontaa varten, mutta sitten on ihmisiä, joille se syystä tai toisesta ei sovi ja on tarve hakea jotain toisenlaisia opettamisen, ohjaamisen, tukemisen malleja. Ja siihen ajatusmaailmaan tämä varmaan niin kuin sopi tosi hyvin. Ja mietin omalta kohdaltanikin sitä, että jo silloin kun mä tulin sinne lähiaikuislukioon, niin aika vahvasti tuli se kokemus siitä, että joutuu työskentelemään niin kuin semmoisella niin kuin ikään kuin sanoisin, niin kuin harmaalla vyöhykkeellä siinä, että miten se, mitä tehdään siinä vaiheessa opiskelijan kanssa, kun sen formaalin koulukentän keinot on jo käytetty. Eli siellä on tavallaan jo ehkä tullut tavallaan seinä vastaan ja sitten on se opiskelija siinä ja mietitään, että kuinka tästä eteenpäin. Eli pitää jotenkin oikeasti miettiä sen opiskelijan näkökulmasta se asia. Ja mä luulen, että tämä joustavuus ja halu rakentaa tällaisia malleja kumpus myös osittain siitä kansanopistopedagogiikasta. Ja yksi, Taru sanoi tuolla aikaisemmin, että tässä oli taustalla hyvin vahva visio johdolta, silloiselta johdolta. Sanoisin, että yksi semmoinen vahvuus ja ehkä mikä on ollut yksi iso tekijä tämän kaiken takana on se, että tätä on ollut rakentamassa myös moniammatillinen yhteisö. Eli tämä ei ollut pelkästään opettajien pedagoginen visio, vaan tässä on ollut monta muutakin näkökulmaa edistettynä, ja se, siinä mä taas palaan siihen kansanopistoon, että se on siellä aika tyypillinen toimintamalli, että toimitaan yli ammattirajojen yhdessä. Se on ollut varmaan yksi sellainen iso vahvuus tässä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että ihan varmasti se, että nettilukiosta tuli sen näköinen lukio, kun tuli, niin siinä on ollut tosi tärkeä merkitys sillä, että se on ollut se kansanopiston konteksti ja se ajatus ja arvomaailma siellä. Ja kansanopiston tehtävä niin kuin muuta koulutustarjontaa täydentävänä ja myös kyseenalaistavana, niin on ollut varmasti vaikuttamassa siihen, että miksi nettilukiosta tuli nettilukio. Tuossa on ehkä jotain sellaista nimenomaan sieltä kansanopistoperiaatteesta kumpuavaa, että ketään ei käännytetä niin kuin pois. Mun mielestä se kuvaa hyvin ylipäätään niin kuin suomalaisen aikuiskoulutuksen merkitystä tässä yhteiskunnassa, että aikuiskoulutuksen tehtävä ei ole myöskään toimia pelkkänä ikään kuin, niin kuin tutkintoputkena, vaan sen tehtävä on nimenomaan avata ehkä uudelleen niitä tiettyjä, niin kuin Miekin sanoi, että jos seinä nousee jossain kohtaa vastaan, niin meidän tehtävä on purkaa se seinä sen opiskelijan tieltä.
Ja joskus käy myös niin, että opiskelija vaan käy siellä aikuiskoulutuksen parissa ja sen aikana löytää ikään kuin itsensä ja löytää sen paikan, että mihin mä haluan tästä eteenpäin mennä. Että me ei ole haluttu sulkea meidän ovia myöskään niiltä, jotka ei välttämättä sitä tutkintoa meillä saa valmiiksi. Meillä ei ole niin kuin sisääntulo keskiarvorajoja, ja vaan kaikki, jotka täyttää tavallaan niin kuin sen aikuiskoulutuksen, eli kaikki täysikäiset, ei muualla opiskelevat, on meille tervetulleita löytämään, niin kuin tavallaan oppimaan uutta, löytämään itsensä oppijana, ehkä suorittamaan sen lukiotutkinnon valmiiksi asti, tai sitten sen lukiokoulutuksen aikana kiinnittymään uudelleen siihen koulutusjärjestelmään ja löytämään toisen polun itselleen ja siirtymään vaikka ammatilliselle puolelle tai mikä tahansa se oma polku ja reitti sitten onkin. Ja tämä kytkeytyy, tämä avoimuus mun mielestä vahvasti myös niin siihen työyhteisöön, niin kuin äsken kuvattiin, että yhtä lailla kaikkien työyhteisön jäsenten osaaminen halutaan avoimesti ottaa sen kehitystyön käyttöön. Että meillä ei ole myöskään sisäisesti sellaisia niin kuin ammatillisia poteroita. Ja se on ehkä semmoinen, mitä mä oon itse miettinyt, että kun mä oon saanut tulla niin kuin varhaisessa vaiheessa työelämään tämän tyyppiseen työyhteisöön, jossa on vahvasti niin kuin myös tavoitteellisesti ja työtä tehden rakennettu tietyllä tavalla oppivan yhteisön periaatteiden mukaista niin kuin lukio-organisaatiota, jossa myös ne opiskelijat on osa sitä oppivaa yhteisöä, niin sieltä se, niin kuin, sieltä se rakentuu ja kehittyy ja edelleen kehittyy se nettilukio. Et jotenkin niin kuin semmoinen tietynlainen, ei pelkästään niin kuin avoimuus ulospäin, vaan myös avoimuus sisällä ja sisäisesti on ehkä semmoinen, mistä me edelleen halutaan pitää tiukasti kiinni. Et vaikka tässä on mennyt yli 20 vuotta siitä, kun aloitettiin, niin kyllä mä uskon, että ne tietyt niin kuin kansanopistopedagogiikasta kumpuava arvomaailma elää meillä edelleen, vaikka me ei olla kansanopistolukio, vaan nettilukio toimii itsenäisenä lukiona liikelaitoksen sisällä. Mut se arvopohja ehkä edelleen aika tukevasti kannattelee meitä sieltä historiasta. Joo, mä mietin ihan samaa tuossa, kun kuuntelee teitä, että kyllä, niin kuin, kyllä ne on hyvin vahvasti edelleen meidän toiminnassa. Ja sitten kun itse katsoo ehkä tuolta ohjauksen puolesta erityisesti, niin just tämä luottamus ja avoimuus ja joustavuus, niin onhan ne kantavat teemat. Ja niin kuin Aki tuossa sanoi, että halutaan antaa kaikille mahdollisuus ja joillekin se on, se, että on hetken kiinni jossakin, niin se on tosi arvokasta sitten, vaikka ei valmistuiskaan, niin löytää ehkä sen uuden polun. Ja sitä on myös niin kuin ohjauksella pyritty tukemaan, ja sitäkin on tässä niin kuin vuosien varrella sitten kehitetty ja rakennettu yhä toimivammaksi. Ja varmasti tulevaisuudessakin tullaan rakentamaan. Mun on pakko nostaa tässä, kun meillä oli ohjauksen kanssa joskus 5 vuotta sitten työn ohjausta tiiminä. Ja siinäkin just tämä yhteisöllisyys mun mielestä nousee, joka on hirmu vahvana meidän toiminnassa ollut aina. Ja se moniammatillisuuskin toki tässä oli vaan silloin ohjaajia mukana. Mutta yksi ote, mitä mä itse kirjoitin silloin, sitten me tehtiin sellaisia tuotoksia, niin nostan ihan muutaman säkeen semmoisesta runosta, joka mun mielestä ehkä kuvaa tätä kaikkea ja on tärkeä kannateltava asia omasta mielestä. Menneet ovat menneitä, aloitetaan nyt alusta. Tämä on uusi alku. Annamme mahdollisuuden sinulle, mahdollisuuden onnistumiselle, ihmeelle. Tämä on se päivä, loppuelämän ensimmäinen päivä. Kohti unelmia, haaveita, onnistumisia. Kannattelemme kyllä unelmiasi. Ja tämä on jotenkin sitä, mun mielestä tämä tuo sitä arvoa, että mitä me halutaan tuottaa opiskelijoille, mutta myös mun mielestä tämä nettilukio ja taustalla olevat toimijat niin on tuottanut mulle itselleni henkilökohtaisesti paljon tätä, että on ollut mahdollisuus myös epäonnistua ja hypätä tuntemattomalle alueelle. Mä voisin napata tuosta kyllä kiinni tästä yksilön kannattelemisesta ja unelmista, että joskus niin kun törmää sellaiseen ajatukseen, että kun toimitaan verkossa, niin voidaanko siellä oikeasti kohdata opiskelijaa ja et ollaanko kovin etäällä toisistaan, mikä on se opettajan, ohjaajan, opiskelijan suhde oikeasti, että kuin etäiseksi se jää, niin jotenkin itselle on taas koko ajan tässä työssä ollut aika keskeistä ja semmoinen merkityksellinenkin tekijä se, että kyllä niihin opiskelijoihin näinkin tutustuu, se on nimenomaan kyllä se yksilö, jota varten tätä koko ajan tehdään. Eli just ne keinot, jos alun perin Taru viittasi tuossa, että
tavoitteena oli niitä syrjäseutujen asukkaita palvella, niin kaikki se, mitä on kehitetty pedagogiikassa, niin se on niin kuin mahdollistanut nimenomaan yksilöille sen opiskelun. Ja meillä kuitenkin on pyritty koko ajan siihen, että kohdataan verkossa, että siellä ei niin kuin opiskelija vaan yksinään haahuile toivottavasti. Ja toivottavasti ainakin tämä on oma tavoite ja pyrkimys kyllä ja usko siihen, että näin meillä toimitaan, että jokainen opiskelija kohtaa meidät ja me kohtaamme hänet ja sillä tavoin tässä kuitenkin ollaan ihan sen oikeasti sen yksilön kanssa kannattelemassa häntä eteenpäin. Mia vei kyllä sanat suusta tuosta näkökulmasta, että se on varmaan yksi sellainen, mitä saa paljon perustella myös ulospäin, ja ehkä se on jotain, mitä voi olla, että osittain tämä vallitseva tilanne ja tämä kevät on ehkä muuttanut laajemmassa mittakaavassa, mutta nimenomaan se, että etänä voi olla läsnä. Etänä voi olla etäinen, ja etänä voi olla huonolla tavalla vuorovaikutuksessa ihan samalla lailla kuin lähinä, mutta etänä voi olla myös läsnä ja aidosti kohdata ja rakentaa sitä dialogia. Aina se dialogi, vuorovaikutteisuus ja keskustelu ei ole reaaliaikaista, niin kuin meillä nyt tässä on. Välillä se on sitä, että viestitellään ei-reaaliaikaisesti esimerkiksi sähköpostin tai ympäristön viestimen kautta, mutta se ei tarkoita sitä, että me ei voitaisiin tutustua toisiimme. Ja mä itse asiassa joskus mietin siinä kohtaa, kun mä opetin sekä lähiopetuksessa että sitten nettilukiossa, niin joissain kohdissa mulla oli jopa semmoinen olo, että mulla on mahdollisuus tutustua paremmin etäopetuksessa oleviin opiskelijoihin, kun mulla on mahdollisuus olla yhden opiskelijan kanssa vuorovaikutuksessa kerrallaan. Et se ei aina, niin kuin lähtökohtaisesti se verkko ei tarkoita sitä, että se etäännyttää ja se vieraannuttaa ja se tekee ihmisistä ei-inhimillisiä. Joskus mä ajattelen, että verkko voi olla joillekin opiskelijoille se, siinä elämäntilanteessa se ainut paikka, jossa heillä on se rohkeus olla vuorovaikutuksessa ja rohkeus tuoda niitä omia ajatuksia esiin. Ja ehkä sen verkon kautta saattaa vahvistua, niin kuin me ollaan joltain meidän opiskelijoilta kuultukin, että se, tavallaan se verkossa tehty työ on voimaannuttanut heitä viemään sitä samaa rohkeutta sit myös sinne oikean elämän vuorovaikutustilanteiden pariin. No niin, nythän me päästiin mun lempiaiheen ääreen, tai nettilukio yleensäkin mun lempiaihe, mutta toi läsnäoloasia, musta tuntuu, että mä niin kuin ympäristöni välillä aina uuvutan sillä, kun mä siitä paasaan, mutta jotenkin se on niin tärkeä ihminen, tai niin tärkeä asia, että sitä on varmaan vaikea, mä ymmärrän, että sitä on vaikea niin kuin uskoa tai kuvitella, miten verkossa voi saada sitä yhteisöllisyyttä ja läsnäolon tunnetta ja fiilistä aikaiseksi, jos ei ole sitä itse kokenut. Mutta itse kun on niin kuin kieliä alun perin opiskellut, niin varmaan vähän tämä tämmöinen lingvistin taakka, että mä aina tartun näihin sanoihin, mutta mun mielestä pitäisi joku kampanja tässä nyt kehittää, että luovuttaisiin kokonaan siitä etäopiskelu- ja etätyösanasta, koska se tosiaan just niin kuin Aki sanoit, niin se helposti etäännyttää. Et mehän ollaan just nettilukion ja Otavian entisten kollegoiden kanssa välillä puhuttukin läsnätyöstä tai läsnäopiskelusta, että se etäsana jo tosiaan vie ajatukset sinne etäälle. Tuosta, mistä Aki sanoi äsken, että on niitä kokemuksia, mitä opiskelijat on itsekin reflektoinut ja kertonut, että, ja miten huomaa, että joillekin opiskelijoille se verkko voi olla se paikka, jossa jotenkin uskaltaakin rohkeammin olla oma itsensä ja semmoinen voimaannuttava paikka, niin mä oon nykyisessä työssäni kuullut nyt tämän kevään aikana opettajilta useita sellaisia tarinoita, että opettajat, jotka on aikaisemmin opettanut pääosin tai pelkästään lähiopetuksessa, ja nyt sitten kun tämän koronakevään aikana opetus on siirtynytkin verkkoon, niin he on niinku huomannut, että siellä ihan eri opiskelijat onkin niinku loistanut siellä verkossa, että on selvästi niinku noussut aktiivisemmaksi toimijaksi siellä verkossa verrattuna siihen, että mitä he on siellä lähiopetusluokassa. Et edelleenkään se ei varmaan se verkko ole ensisijainen paikka kaikille ihmisille opiskelijoille, jos on mahdollisuus valita, että onko,
onko luokkahuoneessa tai jossain muussa oppimisympäristössä tai vaikka työelämässä tai mikä se oppimisympäri nyt sitten onkaan kuin siellä verkossa, mutta sitten jotenkin, että miten me osattaisiin niin kuin tarjota niitä monenlaisia mahdollisuuksia meidän oppijoille, että jokainen löytäisi sen aina siihen kulloiseen tilanteeseensa sopivan ja parhaiten sitä omaa oppimista tukevan ympäristön ja paikan. No just tämä, eli tässähän ei ole kyse siitä, että olisi joko tai, nämä ei ole vastakkaiset eikä nämä ole kilpailijat, niin kuin joskus ehkä on tämmöistä raja-aitaa haluttu pystyttää kuvitella tänään, niin kuin jos menee verkkoon opiskelemaan, niin se on sitten siellä on ja pysyy, mutta eihän se niin mene, että just tämä, mitä Taru nostit esiin, että joillekin tämä voi olla nimenomaan se tapa opiskella ehkä siinä elämäntilanteessa tai ehkä ylipäänsä, että kaipaa sellaista omaa rauhaa, omaan tahtiin tekemisen mahdollisuutta opiskelussa ja silloin pääsee itse niin kuin kukostamaan ja oppimaan. Kun ei se lähiopetuksessa, vaikka siellä olet kasvokkain ja kohtaat, niin on mahdollista, että sinne jotkut jää sitten vahvempien äänien ja vahvempien tekijöiden jalkoihin, ei uskalla avata suutaan siellä tai mitä, niin näille voi olla luontevampaa toimia verkossa. Ja jotenkin just se, että mahdollistettaisiin enemmän erilaisia tapoja opiskella, niin se olisi just se oppimisen rikastava vaikutus tässä, että sitä kohti mä ainakin haluaisin ajatella, että mennään. No just näin. Mm. Ehkä me tavallaan palattiin sen, palvellaan niitä, jotka eivät muuten tule palveluiksi ajatuksen äärelle, eli ei joko tai ajatuksena, vaan ehkä täydentävänä. Ja joillekuille ehkä tietyissä tilanteissa ainoana mahdollisena vaihtoehtona, ja sekin on tärkeä. Mutta ehkä mä mietin tätä tulevaa podcast-sarjaa, niin toivottavasti me kuullaan paljonkin sellaista keskustelua, joka ei ole joko tai keskustelua, että on ääripää ja toinen ääripää, vaan me jotenkin niin kuin nähtäisi pedagogisessa kehittämisessä ja siinä niin kuin opiskelijoiden erilaisten oppimisen tarpeisiin vastaamisessa ja niiden tarpeiden palvelemisessa se, että meillä on ne kaikki harmaan sävyt ja kaikki sateenkaaren värit sinne mukana siinä toiminnassa, että ne ei ole joko tai kysymyksiä, että joko rajoista kiinni pitävä koulu tai täysin ainerajaton koulu tai joko täysin lähiopetus tai täysin verkko-opetus, vaan ne on niin kuin, siinä on vaihtoehtoja ja täydentäviä ratkaisuja. Ja sitten on myös niitä polkuja, joissa sujuvasti mennään siksakkia eri vaihtoehtojen välillä ja siitä se oma polku rakentuu. Te veitte kyllä niin munkin sanat suustani, että just päästä tästä joko tai asettelusta eroon ja olisi sekä että ja olisi niitä eri harmaan sävyjä tai eri värejä, miten sen sanoo, niin kuin Aki tuossa mun mielestä hienosti kuvasi sitä. No mitä te ajattelette, että nyt niin kuin tosi iso osa sai tänä keväänä tai kaikki käytännössä ottaen kosketuspinnan tähän etäopetukseen, etäoppimiseen, etäopiskeluun ja niin kuin Taru tuolla mainitsi, että ehkä sen etäsanan voi ottaa poiskin, koska opetusta, oppimista, opiskeluahan se on ihan niin kuin riippumatta siitä, että miten ja missä sitä tehdään. Mitä te luulette, että mitä näkyy tulevaisuudessa? Että jos meidän aikaisempi johto katsoi hyvin pitkälle sinne tulevaisuuteen jo silloin 90-luvun lopussa, ja ei ehkä olisi arvannut, että minkälainen opiskelijamäärä nettilukiossa on, kun silloin se muutama aloitti, ja nyt opiskelijoita on se lähemmäksi 1000. Nettilukiossa sitten on toki nettiperuskoulu- ja aineopiskelupuoli, että voi niitä yksittäisiäkin kursseja tehdä. Mikä on tulevaisuuden näkökulma? Mitä tapahtuu tulevaisuudessa? No ainakin mä toivon, että mitä tahansa tehdäänkin ja mihin se kehittyykään, niin verkon suhteen ei ainakaan lähettäisi rakentamaan ennen kuin ajateltaisi, että se mitä pitää sinne verkkoon tehdä, että jos nyt kerran pitää sinne verkkoon jotain tehdä, että pitäisi tehdä sitä, mitä tehdään luokkahuoneessa, vaan lähettäisi nimenomaan miettimään sitä, että mikä on siinä olennaista, mitkä on ne oppimisen, mistä sinne oppimisessa on oikeasti perimmiltään kyse ja rakennettaisiin sen ympärille se toiminta. Eli ei toistettaisi rakenteita sinne verkkoon, vaan mentäisi se oppiminen edellä. Ja mä luulen, että se on aika monille ollut kokemus. Olen kuullut lähiopetuksessa toimivilta kollegoilta, kun heidät on esimerkiksi velvoitettu pitämään oppitunnit kaikki
niin kuin tähänkin asti siellä verkossa sitten, niin mitä haasteita siihen on sit liittynyt. Ja itse olen miettinyt sitä siinä, että et kummassakin pitäisi toteuttaa niillä ehdoilla, kuin miten se loogisimmin toimii siinä ympäristössä, ei niiden vanhojen rakenteiden perusteella. Toki ymmärrän, että tämä on, kun puhutaan oppivelvollisuusikäisistä esimerkiksi tai nuorisolukiolaisista, siellä on eri tilanne kuin meillä aikuislukion puolella niin kuin ihan lainsäädännöllisesti ja eri velvoitteet, mutta että niissä rajoissa, missä ollaan, niin kuin mietittäisiin se oppiminen edellä eikä perinteiset rakenteet edellä. Joo, toi on varmaan just niin, että tänä keväänä, niin kun toi koronamörkö tuli, niin eihän siinä ollut ihmisillä niin kuin aikaa opetella uusia asioita tai miettiä rakenteita tai paljon mitään muutakaan. Ja silloin mun mielestä niin kuin kauhean luonnollista, että ne, ketkä olivat aikaisemmin opettanut ainoastaan lähiopetuksessa, niin siirti sitten verkkoon. Piti ottaa haltuun ensinnäkin se väline tai ne välineet, että miten pystyt verkossa reaaliaikaisesti opettamaan ja sitten muut ne välineet, millä viestit opiskelijoiden kanssa ja myös ehkä kollegoiden kanssa, jos ei ole aikaisemmin ollut kauheasti käytössä, niin ei siinä ollut varmaan kauheasti vaihtoehtoja tehdä muuta kuin siirtää se, tavallaan siirtää se lähiopetus sitten siihen reaaliaikaiseen verkko-opettamiseen. Ja niin kuin tosi fine ja ihmiset siellä niin kuin kaiken kaikkiaan niin kuin on tehneet niin kuin huikeaa työtä ja selvinneet niin kuin hyvin ja selviytyminen varmaan on niin kuin just monen kohdalla niin kuin se monessa tapauksessa se oikea sana tässä kohtaa ja se niin kuin riittää ja opiskelijat tuli palveluiksi ja ne sai kurssinsa suoritettua ja tutkintonsa valmistumaan ja tosi hienoa näin, mutta sitten on just samaa mieltä Miian kanssa siitä, että sitten kun lähdetään niin kuin lähtökohtaisesti suunnittelemaan verkko-oppimista ja verkko-opetusta ja verkko-ohjausta, niin sitten täytyy lähteä niin kuin ihan eri päin miettimään sitä hommaa. Et siitä on ihan samaa mieltä. Muuten sitten siitä, mitä Eve kysyit, että tuosta tulevaisuudesta, niin mä mietin, että mitä tästä keväästä ehkä on opittu, niin mä uskoisin, että tässä on ollut se hyvä, että on niin kuin aika moni on huomannut, että itse asiassa kyllähän siellä verkossa voi tehdä monenlaisia asioita ja oppiminen mahdollista. Että, perinteisesti on ajateltu silleen, että mä tiedän, no joo, onhan tässä jo perinteitä, jos me puhutaan yli 20 vuoden ajasta kuitenkin, niin että enemmän tämmöiset teoria-aineet, niin kuin lukio aineet, aikuislukion opetussuunnitelman mukaiset aineet niin kuin sopiikin hyvin tai paremmin sinne verkkoista on ajateltu, että no ei noita kädentaitoja ja taideaineita, että eihän niitä voi verkossa oppia ja opettaa. Mutta nyt kun ei ole ollut muuta mahdollisuutta kuin mennä sinne verkkoon, kun ei ole ollut muita ympäristöjä käytössä, niin on varmaan sellaisia oivalluksia syntynyt paljon, että varsinkin niin kuin tuolla ammatillisessa koulutuksessa ja vapaan sivistystyön puolella, että kyllä siellä on vaan niin kuin balettia opiskeltu ja opetettu ja balettitanssia ja kokkausta ja lankojen värjäystä ja ihan vaikka sun mitä ja varmaan monenlaisilla menestyksellä, mutta enimmäkseen tosi hyvinkin. Ja tavallaan nyt sitten, kun aikaisemmin on niin kuin lähdetty niin päin, että on niin kuin, lähdetty tarjoamaan lähiopetuksessa, niin kuin ajateltu, että nyt me palvellaan isoa porukkaa, kun me vaikka tämä lankojen väliässä, en tiedä onko se huono esimerkki, mutta mikä tahansa muu tämmöinen niin kuin taitoasia on on opetettu aikaisemmin niin kuin lähiopetuksessa, niin nyt sitten kun se sama homma onkin viety tänä keväänä verkkoon, niin on palveltu sitä isoa porukkaa, mutta sitten samalla on ehkä tullut palveltua myös sellaisia ihmisiä, jotka ei olisi sinne tekstiilityön luokkaan tai mikä se olisikaan se työsali, niin sinne paikan päälle syystä tai toisesta päässyt tulemaan. Nyt hekin on päässyt osalliseksi tästä oppimisesta ja opetuksesta ja tästä kokemuksesta. Ja nyt on kuullut jo paljon puhetta siitä, että jatkossakin osa ihmisistä, vaikka ensi syksynä esimerkiksi olisi se tilanne, että pandemia on siinä vaiheessa ja maailma, että pystyttäisiin lähiopetukseen palaamaan, niin osa silti haluaisikin oppia verkossa niitä asioita,
joita perinteisesti on siellä luokassa opiskeltu ja opetettu ja opittu. Eli tavallaan niin kuin se nettilukion ajatus toisinpäin, että kun lähdettiin yli 20 vuotta sitten siitä, että palvellaan niin kuin siellä reuna-alueilla, niin samalla tultiinkin palvelleeksi monia muitakin, niin nyt sitten kun on palveltu niin kuin sitä isoammassa, niin tänä keväänä on sitten tultu palveluiksi myös näitä reuna-alueilla olijoita. Ja sille verkko-oppimiselle varmasti on sitten näistä ryhmistä niin kysyntää sitten jatkossakin, vaikka palattaisikin muuten tähän niin sanottuun uuteen normaaliin. Mm-hmm. Ja tästä tulee ehkä se, että jos miettii, että tämän päivän maailmaa, missä vertaisoppiminen tapahtuu, niin sehän tapahtuu siellä taskussa olevassa internetissä. Ja tämä ei taaskaan tarkoita sitä, että ne on niinku vastakkaisia asioita ja että verkko hyvää ja lähi pahaa, vaan nimenomaan just sitä, että ehkä meidän nykyinen niinku, digimaailma tai se nettimaailma, missä me eletään, on osoittanut myös sen, että verkon välityksellä oppiminen on ihan mahdollista kaikki niin YouTube-videoineen ja Google-hakutuloksineen ja muineen, niin sillä tavalla niinku sen hahmottaminen just, että on erilaisia tapoja, monia tapoja oppia, ja se ei tarkoita sitä, että esimerkiksi nettilukio olisi jotenkin niin kuin valmis tänä päivänä, tai että se olisi niin kuin ongelmaton. Et nyt kun me tästä porskutellaan sinne tulevaisuuteen, niin eihän se tarkoita sitä, että meillä on niin kuin valmis systeemi, vaan ehkä siinä niin kuin verkko-opetuksen kehityksessä pätee ne ihan samat, tai ei varmaan, vaan päteekin ne ihan samat niin kuin oppimiseen liittyvät haasteet ja oppimiseen liittyvät niin kuin mahdollisuudet, kun puhutaan vaikka motivaatiosta, sitoutumisesta, osallisuuden kokemuksesta, merkityksellisestä kokemisesta, että kaikessa oppimisessa, kaikki oppiminen on ensinnäkin työlästä ja kaikkeen oppimiseen liittyy tietyt haasteet. Verkkoympäristössä niitä haasteita ratkotaan ehkä vähän eri toimintalogiikalla ja eri tavoin kuin vaikka sellaisessa perinteisemmässä lähiopetuksessa, mutta se ei tarkoita sitä, että ne olisi ikään kuin jo kaikki valmiiksi ratkottu. Että jos jotain niin kuin haluaisi viedä tulevaisuuteen, Mia ehkä aloitti sanottomalla just sitä, että me mentäisi niin kuin se oppimisen tarpeet edellä, niin jotenkin mä ajattelen sitä, että uuden kehittämisessä ja uuden rakentamisessa nettiluki oli 97 varmaan sellainen, niin kuin, että moni varmaan ajatteli, että toi on täysin niin kuin hullua ja täysin järjetöntä ja ei tule onnistumaan, niin me varmasti joutaan vastaavanlaisia ratkaisuja ja toivottavasti päästään vastaavanlaisia ratkaisuja tekemään tulevaisuudessakin, mutta ne tehtäisiin nimenomaan sen opiskelijan ja oppimisen tarpeet edellä. Ei niin, että jossain kabinetissa keksitään joku hurja idea ja sitten lähdetään sitä puskee eteenpäin, vaan nimenomaan, että meillä olisi tietyllä tavalla niin kuin viisautta nettilukion sisällä kuulla sitä toimijaporukkaa, joka siellä nettilukiossa toimii tällä hetkellä, ja nettilukiolaisia, jotka siellä toimii tällä hetkellä, mutta myös sitä ympäröivää maailmaa. Että jotenkin me pystyttäisiin ne meidän tulevaisuuden suunnat rakentamaan sen pohjalta, mitä me ajatellaan, että mihin suuntiin, vaihtoehtoisiin suuntiin maailma on menossa, ja sitten toisaalta myös se, että millä parhailla mahdollisilla tavoilla me voitaisiin niitä meidän nykyisiä ja tulevia opiskelijoita palvella. Että ne olisi jotenkin ne kiintopisteet siinä tulevissa hullutteluissa ja uusissa keksinnöissä ja uusissa nettilukioissa ja nettiperuskouluissa, mitä ehkä sitten syntyy jossain vaiheessa. Mä voisin tuosta jatkaa ihan pikkusen tuosta, kuten molemmat Mia ja Aki puhuitte tuosta, että mennään oppimisen tarpeet edellä, niin mä haluaisin kertoa mun tämän kevään hyvän kokemuksen niin kuin toisessa organisaatiossa. Mä oon tällä hetkellä töissä tosi isossa organisaatiossa, jossa on paljon koulutuksia, tutkintoja, niin kuin eri kouluinstituutioita niin kuin saman organisaation sisällä. Ja jotenkin tänä keväänä oli tosi hieno kokemus se, että semmoinen yhteinen, niin kuin yhden oppilaitoksen malli tavallaan toteutui siinä, että kun meillä oli se yhteinen tarve, että me yhteinen niin kuin oppimisen tarve ja tavallaan yhteinen vihollinen, se koronamörkö siellä, niin se oli se yhdistävä tekijä. Me käynnistettiin paljon niin kuin semmoiset tukitoimet, että millä me autetaan opettajia ja opetushenkilöstöä, että ne
pystyy viemään sitä opetusta tänä keväänä verkkoon ja tosi nopealla aikataululla ja näin. Niin siellä oli mahtavaa, kun porukat tuli niin kuin niihin hakea sitä tukea ja koulutuksiin ja tämmöisiin opastushetkiin, niin ei siellä niin kuin kyselty, että mistä tutkinnosta sä oot tai missä sä opetat tai ootko sä nyt lukiosta vai ootko sä työväenopistosta vai ootko sä ammatillisen koulutuksen jostakin tietyltä koulutusalalta esimerkiksi. Sillä ei ollut niin kuin mitään väliä, vaan kaikilla oli niin kuin se sama tarve oppia ottaa haltuun näitä välineitä ja miettiä niitä pedagogisia ratkaisuja, että miten siellä verkossa toimitaan. Niin siinä jotenkin toteutui niin makeasti, että mentiin sen oppimisen tarpeet edellä. Se oli hieno kokemus tänä keväänä ja se on jotenkin sellainen asia, että kovasti mietit, miten niin kuin siitä tämän tyyppistä asioista saisi pidettyä kiinni, koska silloin me ollaan jotenkin niin kuin siellä, myös siellä oppimisen ytimessä. Motivaatio oppia ja siitä mä jos vielä palaan sinne ihan niin kuin niihin alkuasetelmiin ja arvoihin, mitkä silloin nettilukion toiminnassakin oli, niin kyllähän se niin kuin vahva luottamus siihen, että kun varsinkin kun tosiaan aikuisten kanssa toimittiin, niin se oma halu oppia, se motivaatio siihen on kaiken ytimessä, eli luotetaan siihen, että vaikka tuetaankin toki siinä prosessissa, niin siellä pohjalla on kuitenkin se oma halu ja tarve sille asialle. Joo, mä mietin ihan samaa, että niin kuin oppimisessa, että se motivaatio on hirmu keskeistä ja sitten että se niin kuin sitä kautta luo myös niitä merkityksiä ja tulee semmoinen olo, että tällä on merkitystä ja sen takia se onkin tärkeää. Me ollaan tässä nyt jo aikamme juteltu ja ajattelin, että jos tässä lopussa kysyisi tämmöisen niin kuin vähän erilaisen kysymyksen, että mitä se oppiminen teille oikeastaan on, että jos kaikki olisi mahdollista, niin minkälaisen taidon tai asian sä haluaisit oppia? Kaikki on mahdollista, niin kuin sä mahtava tilanne. Joo, ihan kaikki olisi mahdollista. Saisit semmoisen taikasauvan, että okay. Simsalabim, niin opit jotain. Joo, mulle tulee mieleen semmoinen asia, että kun nyt kerran kaikki on mahdollista, ihanaa Eve, että sä nyt mahdollistit tämän meille, niin mä haluaisin oppia sellaisen tavan tai keinon, jolla saisi kaikki ihmiset jotenkin niin kuin järkiinsä tai tolkkuihinsa. Et jotta loppuisi tämä tämmöinen niin kuin aivan mieletöntä meidän pallon tuhoaminen ja toistemme kiusaaminen, että oppittaisiin kaikki jotenkin olemaan toisillemme ja myös ympäristölle tälleen parempia ja lempeämpiä, jos mä sanottaisin näin. Et ei mun sen kummempi tai suurempi asia ollut tässä mun oppimisen to-do-listalla. Mutta nyt se on onneksi mahdollista. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Voi että mä olisin kyllä voinut sanoa saman. Ja mä tuossa mietin, ennen kuin Taru olit vastaamaan, niin sellaista, että ehkä tämä linkittyy osittain tuohon sun. Että mä haluaisin oppia astumaan itteni ja oman niin kuin kokemusmaailmani ulkopuolelle. Että jotenkin niin kuin miten mä sanottaisin tänne? Se liittyy tuohon, mitä Taru sanoi, että me opittaisiin olemaan ihmisiksi ja me opittaisiin arvostamaan meidän ympäristöä ja arvostamaan toisiamme, niin ehkä useinkin se sit palautuu jollain tavalla siihen, että ei pysty näkemään tai kokemaan sitä, mistä se toisen reaktio tai kokemus tai toiminta kumpuaa. Niin jotenkin se, että me kaikki osattaisiin jotenkin niin kuin enemmän astua itsemme ulkopuolelle ja nähdään niin kuin ne toiset ihmiset ja se meidän ympäristö kaikkinensa niin jotenkin niin kuin avoimin silmin. Ja jos tuosta lisään toisen asian, joka on sitten konkreettisempi, toi on mun ensisijainen oppiminen, mutta jos jotain konkreettista pitäisi sanoa, niin mä haluaisin nyt oppia, koska se olisi suoraan mahdollista, niin ainakin 5 uutta vierasta kieltä. Se mun uusien kielten opettelulista on tosi pitkä. Enkä mä ole siinä kauhean hyvin vauhtiin päässyt, mutta jos nyt olisi kaikki resurssit maailmassa, niin mä heti alkaisin opiskella vieraita kieliä enemmän. Joo, mä ajattelin, kun kuuntelin että teidän vastaukset, että mä voin nyt sanoa sitten näiden maailman rauhan ja kaikkeuden jälkeen, että mä haluan oppia tekemään kärrynpyörän. Mutta
haluaisin mä oppia senkin kyllä. En ole ikinä sitä osannut, mutta jos nyt mennään tälle vähän diipimmälle tasolle, kun kerran tekin. Mia, pakko tähän väliin. Hei, perustetaan semmoinen verkkokurssi, kuinka opettelen tekemään kärrynpyörän. No, tehdään. Olen samaa mieltä. Mä ilmoittaudun mukaan. Mä ilmoittaudun kanssa, ja sitten siellä pitää olla joku, joka opettaa tekemään yksikätisen kärrynpyörän myös. No oho. Se on sitten se jatkokurssi, mutta mä nyt haluan vielä sanoa, että ehkä se mun, mitä mä haluaisin oppia, niin on niin kun säilyttää jotenkin semmoinen, tai ennen kaikkea oppia ja sitten säilyttää se, että osaisi olla olettamatta aina kauheasti, vaan kykenisi kohtaamaan ihmiset sillä tavoin, että näkee sen, mitä he ovat, eikä sen, mitä mä luulen heidän olevan. Ja se, mä uskoisin, että heijastuu sitten tekemisessä aika moneen asiaan. Oppisi jotenkin olemaan ihmisiksi. Joo, mä ajattelin ihan samaa tuossa, kun mietin sitten itsekin, että mitäs mä haluaisin oppia. Ja te menitte tosi syvällisille tasoille, ja toki haluaisin niin kuin sitäkin, että ymmärtäisi paremmin tätä kaikkea kokonaisuutta. Ja kärrynpyöräkin olisi kiva oppia, en osaa sitäkään. Sitten mä rupesin miettimään, että mä oon aika huono musikaalisesti, että mä haluaisin oppia laulamaan. Voisin mennä sellaiselle kurssille. Mutta toi, mitä Mia sanoi, niin mä tartun nyt siihen, että mäkin haluaisin oppia, että en oleita, mitä toista ajattelee, vaan kysyn ja tutustun ja kysyn uudestaan, koska meillä liittyy kaikkeen aina niin paljon tulkintaa, että ei voida tietää, mitä toinen oikeasti ajattelee ja ymmärtää asioista. Onko tämä sitä sydämen sivistystä, mitä uusi lukion opetussuunnitelma meiltä perään kuuluttaa? Mm. Jos me ollaan itse valmiita oppimaan näitä asioita, niin saataisikohan me välitettyä tätä ajatusta myös muille? Se on just sitä, joo. Me voidaan yhdistää siihen verkkokurssiin, mikä käsittelee sitä kärrinpyörän tekemistä, niin kaikki laaja-alaiset osaamiset ja niiden tuotteet. Helposti. Kärrinpyörä sukuisi sydämen sivistystä, huutomerkki. Jees, sydämen sivistykseen onkin hyvä lopettaa. Hirmu paljon kiitoksia, Taru, Mia ja Aki. Oli piristävä keskustelu ja ihanaa oli palata sinne 20 vuoden taakse ja tulla tähän päivään ja kurkistella vähän, mitä siellä tulevaisuudessakin näkyy. Kiitos teille ja mukavaa päivää kaikille.